Moi, mä oon Pero Pessi, oon aloittanut Frasoksen tuoreena yhteisömanagerina ja nyt haastattelen tässä Sampoa, joka on meidän toimistopäällikkö, niin Segwit skaalauskiistan ratkaisuista, eli mitä tässä on ollut meneillään Bitcoin-verkon kanssa viime aikoina herättynyt paljon keskustelua tämä Segwit-päivitys. Eli mistä on kyse ja mikä tässä nyt oikein on herättänyt paljon kiistaa ja huomiota? Joo, eli Bitcoinissa on ollut todella pitkä aikaa, useita kuukausia. Kuukausi oli vuoden kestävä tämmöinen skaalaus ja skaalautuvuuskiista. Eli eri puraa on aiheuttanut se, että millä tavalla Bitcoinia tulisi kehittää eteenpäin sille, että pystytään vastaamaan tähän kasvavaan transaktiomäärään, mitä verkossa tapahtuu, joka ei nykyisellään oikein tule pitemmällä tähtäimellä onnistumaan. Ja tähän on tarjottu erilaisia ratkaisumalleja, joista suosittelen myös tämän Segwit-päivityksen myötä tapahtuva mahdollisuus sitten rakentaa tämän Bitcoinin päälle tämmöistä salamaverkkoa, joka toimisi sitten tämmöisenä nopeiden maksu- ja transaktiotapahtumien välittäjänä, ja Bitcoin-kerros sitten toimisi siinä alla näiden transaktioiden vahvistajana. Sitten on toinen tämmöinen louhijoiden puolelta, tai oikeastaan rajatulta, mutta kuitenkin vaikuttavalta louhijataholta on niiden ajatus tästä kehityksestä on se, että Bitcoinista sitten pitäisi vaan kasvattaa tätä lohkokokoa merkittävästi, jolla se skaalautuvuusongelma sitten pystyttäisiin ratkaisemaan. Ja tämä on niin kuin ollut se homman ydin tässä. Ja tämä Segwit-päivitys on itsessään nyt tuosta heinäkuun loppupuolesta lähtenyt aktivoitumaan 8. päivä. Tätä kuuta siihen tulee nyt se niin tavallaan virallinen tai lopullinen vahvistus siitä, että meneekö se nyt läpi, mutta se on käytännössä niin kuin jo ratkennut sen läpimeneminen. Ja nyt sitten ensimmäinen päivä tapahtui sitten tämmöinen näiden louhijoiden oma tämmöinen user activated hard fork sitten, joka käytännössä loi sitten uuden tämmöisen oman altcoinin Bitcoinista. Eli Segwit-päivitys on nyt meneillään ja aktivoituu. Suurin osa louhijoista on hyväksynyt tämän uuden päivityksen. Pieni joukko tosiaan erottautui tässä hardforkissa nyt sitten omaksi joukokseen ja syntyi uusi altcoin, Bcash. Eli minkälaista prosessista on kyse? Joo, eli tämä Bcash hardfork-päivitys tarkoittaa sitä, että tämä louhija taho teki tämmöisen oman päivitetyn version tästä Bitcoinin ohjelmakoodista, joka ei ole enää yhteen sopiva tämän perinteisen Bitcoinin kanssa, joka tarkoittaa sitä, että se sitten haarautui se Bitcoinin lohko kahdeksi osakseen, että oma Bitcoinin perinteinen lohkoketju jatkaa omaa toimintaansa, ja sitten tästä uudesta Bcashista tuli nyt sitten oma haaransa ja oma altcoininsa. Eli se ei ole enää yhteensopiva nyt sitten tämän perinteisen Bitcoinin kanssa. Eli näin elokuun alussa syntyi uusi valuutta digimaailmaa. Kyllä, näin tapahtuu ja on aiheuttanut erittäin paljon keskustelua, että onko tämä nyt millään tavalla viable valuutta vai ei, mutta seuraavien päivien aikana nähdään todennäköisesti, että mitä tulee tapahtumaan tarkemmin. Eli Bitcoin Cash uusi valuutta on nyt julkaistu ja alku on lähtenyt hyvin poukkoilevasti käyntiin. Miltä se näyttää valuuttana ja tulevaisuus sen osalta? Joo, sitä on tosi haastava lähteä spekuloimaan tässä kohtaa, koska suuri osa pörsseistä ei vielä tue edes koko valuutan vaihtoa. Bcashia ei pysty tällä hetkellä tallettamaan eikä sitä pysty nostamaan myöskään yhdestäkään pörssistä tällä hetkellä, joka tarkoittaa sitä, että sen valuutan tai tokenien määrä, mikä on kierrossa, niin on tosi rajallinen tällä hetkellä, mikä aiheuttaa väkisinkin semmoista hyvin suurta volatiliteettia kurssissa. Se on tämän päivän aikana rakentoinut huomattavan paljon, mutta just noista edeltä mainitusta syistä, niin se ei toisaalta ole myöskään mikään ihme, koska se on siellä pörssien sisässä vaan ne tokenit, että siellä niitä pystyy tällä hetkellä pelkästään treidaamaan.
itse pitäisin todennäköisenä sitä, että kun nämä talletukset ja nostot tullaan hyväksymään tai missä pörssissä, kun se tullaan hyväksymään, niin se arvo tulee todennäköisesti tippumaan jonkun verran alaspäin. Sitä on mahdollista sanoa, että kuin paljon tai kuin merkittävästi, mutta se todennäköisesti ei myöskään tule häviämään kokonaan, koska se on nyt jo saavuttanut kuitenkin sen verran merkittävän arvon, että tulee todennäköisesti jollain arvolla olemaan tässä kryptovaluutta-gameissa mukana niin sanotusti. Ja Bitcoin tulee jatkamaan nyt sitten tämän päivityksen jälkeen ja uuden valuutan syntymisen jälkeen, niin miltä Bitcoin niin kuin näyttää tulevaisuus sen osalta? Bitcoinin tulevaisuus näyttää tällä hetkellä erittäin valoisalta, että nyt on tosi suuria kehityskiistoja, mitä on ollut, niin on ratkeamassa nyt. Eli tämä suurin eripura aiheuttanut tämä lohkokoon kasvattaja taho on nyt saanut oman altcoininsa, eikä todennäköisesti tule enää jatkossa sekoittamaan tätä Bitcoinin kehitystä eteenpäin, vaan voivat kehittää nyt tätä omaa koiniansa eteenpäin just sillä tavalla kuin haluavat. Ja sikäli kun tämä Segwit näyttää nyt menevän oikein nätisti läpi, niin se mahdollistaa sitten taas Bitcoinin tämän skaalautuvuusongelman ratkaisemisen tulevaisuudessa sitten erittäin hyvin. Eli jos vertaa pari kuukautta takaperin, miltä näytti, niin näytti erittäin arveluttavalta. Nyt se näyttää siihen nähden kyllä todella hyvältä. Nyt tämän Segwit-kiistan ratkeamisen myötä niin näyttää siltä, että Bitcoin-verkko on selvittänyt yhden isoimmista kasvukivuistaan. Ja tässä kohdallahan niin kuin osa mediasta maalaili, että Bitcoin ajautuisi kaaokseen ja tulisi isoja ongelmia, mutta kurssi ei heilahtellut kovinkaan voimakkaasti ja nyt tulevaisuus näyttää valoisalta. Niin miltä sun mielestä niin kuin yleensä tulevaisuus Bitcoinilla näyttää ja Bitcoin sijoituskohteena lähitulevaisuudessa? Erittäin hyvältä. Tosiaan tosi pitkä skaalauskiista ollaan nyt saamassa vihdoin ja viimein päätökseen ja erittäin positiivisella tavalla. Eli merkittävä suuri taho, joka on ajanut eriävää suuntaan, on saanut oman koininsa, jota pääsee kehittämään. Ja Bitcoinia pystytään tämän Segwit-päivityksen avulla sitten kehittämään erittäin paljon paremmin skaalautuvaksi, joten totta kai nyt on äärimmäisen valoisa ja hyvän näköinen tulevaisuus tällä hetkellä Bitcoinin, jos vertaa vaikka mitä pari kuukautta sitten oli. Tilanne erittäin epävakainen. Media tykkää aina ottaa pienestäkin kiinni ja maalalla mahdollisimman kaameita uhkakuvia, mutta toistuvasti tahot osoittaa vääräksi niin kuin nytkin, että Bitcoin ei tämän päivityksen tai hardforkin tai minkään muukaan myötä, niin tässä ei ole tapahtunut viime päivien aikana minkäännäköistä kurssiheilahtelua, joka ei olisi tämmöisen normaalin kurssiheilahtelun tai normaalista kurssiheilahtelusta millä tavalla poikkeavaa. Eli erittäin hyvältä näyttää tällä hetkellä. Eli edelleen voi, ja ehkä jopa paremmin kuin vähän aikaa sitten, niin sijoittaa rahansa Bitcoiniin. Kyllä, ehdottomasti. Muistaa vaan, että se on riskisijoitus, kuten kryptovaluutat yleensä. Että muista se oma riskitaso pitää kunnossa, mutta kyllä erittäin hyvältä näyttää tällä hetkellä. Alright. Ja tosiaan kannattaa seurata Bittirahan kanavia, että miten tilanne kehittyy.